Joo, eli... Ottakas nyt zoomi, oli... Miks tää nyt ottaa? Zoomi oli vaan päällä, kun tuolla toi... Tuota aurinkoa kuvasin, kun tuo taustalla on toi aurinko. Zoomataan nyt nopeasti. Tuolla toi aurinko, tota zoomasin tuossa tuota aurinkoa. Kun tuota kuu, ei se aurinko ollut, kun kuuta zoomasin. Mitä mä nyt selitän ihan paskaa, on kuuta zoomasin tässä ja... Tollasta ja... Tossa just kävin pesulla. Pesulla ja ei oo kerinyt tekee mitään videoa sen takia, kun on niin pirun kiirettä, ettei oo mitään rajaa. Täällä on jo painettu hommia niin pirusti tänään ja tähän nopeasti tolle Antsalle ja Mikelle terkut lähtee tästä sitten tähän videoon, kun lupasin. Joo, koko ajan tehty hommia niin pirusti ja tällaista ei oo kerinyt mitään kuvailee ja mitään tekee. Tätä on ollut porukkaa enemmän kuin, no melkein kuin laki sallii, tehnyt hommia ja tässä on tällaista hommaa tehty, että tästä on purettu nyt tämä. Tää on purettu kokonaan tää seinä, systeemi. Sillain purettu tää, että... Tää on purettu tästä kokonaan. Täällä on vähän rapsakka ilma. Tää on purettu nyt tää seinä tästä tälläin, että tästä on lähtenyt tää purettu kokonaan. Ja tässä näkyy oikein tällaiset parrut, mitkä tässä talossa on. Tämmöiset oikein paksut ja... Tällaista tässä on tehty tänään oikein urakalla, purettu tää. Tämmönen kasa tähän on tullut. Tota hommaa tässä on ollut pirusti ja sitten on laitettu sitä. Sitten tässä on purettu sitä, että saadaan noi vessan vedet talteen, sitä pönttöä on laitettu maan sisään ja muuta vastaavaa ja tämmöstä tässä on touhuttu niin pirusti, että jo ei ole kerinyt mitään kuvailemaan. Että katsotaan miten huomenakin aletaan jo hommat 6:30 aikaan tai aikaisemminkin alkaa hommat taas ja koneet alkaa laulaa siihen tahtiin, että ei mitään rajaa. Että katsotaan nyt miten se aamuvideon kanssa sitten käy. Joo. Mä lähden hipsiin tästä kohta nukkumaan ja alan tästä sitten taas tällaista. Eli joo. Ei tässä sen ihmeempää, eli vielä katsotaan tota kuinka komeasti se sieltä paistaa. Kun se vaan tarkentaa sitä kamera sinne asti, että... Joo, se alkaa laskea niin pahasti, että ei sitä pysty enää kuvaamaan kunnolla. Joo, ei se muuta kuin... Näihin... kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Tähän.